Lämpimästi tervetuloa. Nyt voi sanoa kirjaimellisesti, että oikein lämpimästi tervetuloa kaikki. Ennen kaikkea toivotetaan Pyhä Henki tervetulleeksi, koska me halutaan olla Jeesuksen nimessä koolla, eikö niin? Joo, aamen, halleluja. In the name of Jesus. Aloitetaan hei rukouksella. Mä voisin ottaa kapulaa ja sitten me voidaan rukoilla itse kukin vähän tässä, että ei mene liian yksitoikkoiseksi tämä homma. Niin, Pyhä Henki sanoi sulle kotona, että siellä on kuuluisa puhuja. Jumala, kato huumorinta. Jos oli profetaalista. Aivan. Ei sitä tiedä. Kato, kaikkihan me ollaan tavalla tai toisella. Ei voinut kotikaan jää. Ei ollut humoria. Ei ollut humoria, ei ollut. Se oli uskon kautta julistettu profetaalinen uskonsa. Otetaan vastaan se. Joo. Moi. Mut hei, nyt aloitetaan rukouksella tässä ja kiitetään taivaan Isää tästä ihanasta lämpöisestä päivästä. Kiitos Herra Jeesus siitä, että me saadaan olla sun nimessä koolla tänä iltana, Jeesus. Herra, me halutaan korottaa yksin sinun nimeäsi, Herra, ja kiitos siitä, että me saadaan tuoda kaikki kiitos ja ylistys sinun nimellesi, Isä, tänäänkin. Ja kiitos, Isä, näistä kaunista ilmoista. Herra, me kiitetään kaikesta joka tapauksessa. Ja kiitos, Herra, siitä, että me ei olla tänään, Herra, koolla täällä niin kuin vaan ihmiset, tavalliset ihmiset, vaan Herra, me ollaan niin kuin uudet luomukset, Herra. Kiitos, Jeesus, että tämä ei ole vaan niin kuin kokoontuminen, mihin tulee ihmiset. Tämä ei ole mikä tahansa kokoontuminen tai kokous tai juhla, vaan tämä on hengellinen kokous, jossa Pyhä Henki, Jumalan Henki itse on läsnä vaikuttamassa. Ja jokainen, joka uskoo ja on uudesti syntynyt Pyhästä Hengestä, niin me saadaan olla sen saman Hengen kantajia. Kiitos Jeesus. Halleluja ja uusia luomuksia. Kiitos Herra, että me saadaan jokainen julistaa tänään, että en elää enää minä, vaan Kristus elää minussa. Jeesus itse elää minussa. Ja sen, minkä minä elän, niin minä elän Jumalan pojan uskossa. Hänen, joka minua on rakastanut. Hänen, joka on kuollut ristillä minun syntieni tähden. Siinä voimassa ja siinä uskossa me elämme ja olemme tänäkin päivänä tässä hetkessä. Kiitos Jeesus. Kiitos ja ylistys Herra, että sä katsot jokaisen puoleen, joka täällä on tänään Herra koolla. Kiitos siitä, että Raamattu sanoo, että kun te tulette yhteen, niin jokaisella on jotakin annettavaa. Herra, mä rukoilen, että sä viritat armolahjat tänä iltana palaviksi, Jeesus. Avaa, Herra, oikein meidän sydämet, Herra. Avaa meidän sydämet vastaanottamaan. Mutta Herra, auta myöskin, että me voitaisiin olla niitä lähteitä, joka pulppuaa ja kumpuaa sitä iankaikkista elämää ja sitä raikasta vettä toinen toisillemme, Herra. Että me voitaisiin virvoittaa toinen toisiamme, Jeesus. Kiitos ja ylistys, Herra, kaporeke sentereke foramat siareden shanto. Ja kiitos, Jeesus, että sinä vahvistat sanasi sitä seuraavin ihmein ja merkein, Herra. Sillä Jeesus, sinä olet myöskin meidän ylimmäinen pappimme. Jeesus, sinä olet ylimmäinen pappi, joka menit oman veresi kautta kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään. Ja avasit meille tien sinne armoistuimen eteen, Herra. Ja me saamme uskalluksella käydä, sillä me luotamme, Jeesus, sinun veresi. Pelko pois Jeesuksen nimessä, me käymme uskalluksella Jumalan kasvojen eteen, Jeesuksen veren tähden me saamme tulla. Kiitos Isä siitä. Halleluja. Koporoko shiara vashanto. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Atrenevet seraka varaka shiara vashanto. Halleluja. Ylistys Jeesus. Kiitos Jeesus. Siunaa Herra jokaista, joka tänään on täällä, Herra. Kaporede shiare de shanto. Siunaa kaikki ruoka, Herra, mitä me saamme tänään nauttia. Siunaa tämä hengellinen ravinto, mutta siunaa myöskin fyysinen ravinto, Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kaporede shanto. Ja oikein julistetaan jumalallista järjestystä Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus. Levosta käsin, Herra, saamme palvella sinua täällä tänä iltana, Jeesus. Kiitos Herra, että sä täytät sydämet, Herra, ja annat meille, Herra, niitä asioita, mitä me saamme keskenämme jakaa Jeesuksen nimessä. Ja kiitos Pyhä Henki, että sinun voitelusi, että se voitelu, mikä meissä on, se opettaa meitä. Kiitos Jeesus.
Se opettaa minua ja se opettaa myöskin teitä jokaista ja meitä toinen toistemme kautta. Halleluja! Kiitos voitelusta, Jeesus! Ora bashia rabashanto, Jeesuksen nimessä. Ja mä oikein julistan, herrat, kaikki peitteet otetaan tänä iltana pois silmiltä ja avautuu silmät ja ennen kaikkea sydämet vastaanottamaan sen, että Jeesus Kristus on Herra. Hän on meidän syntiemme sovitus. Hän on Messias ja vapahtaja. Halleluja, kaporeke shanto. Ylistys Jeesus ja kunnia Jumalalle korkeuksissa. Ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaa Jumalalla hyvä tahto. Kiitos Isä siitä, että sulla on hyvä tahto meitä kohtaan. Sulla on hyvä tahto ihmisiä kohtaan. Sä olet hyvä Jumala. Sä olet rakastava Jumala. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos, että me saadaan oikein kiinnittää meidän katseet tänä iltana, Jeesus, sinuun. Tässä hetkessä, Herra, me halutaan unohtaa kaikki muu, Jeesus. Meillä on arjessa jokaisella, Herra, paljon on kiireitä ja asioita. On, Herra, huolia ja murheita, Jeesus. Mutta kaiken me, Herra, jätämme sinun käsiisi tässä hetkessä ja panemme luottamuksemme ja uskomme sinuun, että sinä pidät meistä huolen, sillä sinä olet luvannut, Herra, että sinä pidät meistä huolen. Halleluja! Sillä jokainen, joka on sinun nimiisi otettu, niin Jeesus, sinä et hylkää, sinä et jätä, sinä pidät huolen. Halleluja! Ylistys, Jeesus! Kiitos, Jeesus! Halleluja! Kaporeke shanto! Kiitos, Jeesus! Kiitos, Jeesus! Halleluja. Onko joku, joka haluaa rukoilla tähän alkuun? Herra, me rukoillaan Israelin puolesta. Me rukoillaan Jerusalemin puolesta, joka on pyhin kaupunki, mitä meillä on. Herra, mä rukoilen oikein, että jokaisen sydämessä menisi täällä korvien välissä, että meillä on etuoikeus siunata Israelia ja juutalaista kansaa. Se on meidän etuoikeus, Herra. Me saadaan olla onnellisia siitä, että meillä on Israel, jota me saadaan siunata. Köyhäkin ymmärtää, että voi siunata Israelia ja omistaa sen sydämessä. Eihän se meidän maata ole, mutta sydämessä se on meidän maata. Se on meidän yhteinen asia. Mä rukoilen Hannun ja Lean puolesta, koska tämäkin on yhteinen asia. Tämä on sydämen asia, että Lea ja Hannu jaksaa. Ja meillä on kuuluisa puhuja. Meillä on kuuluisa puhuja. Mä oon asunut toisella puolella maapalloja, jos mä tunnen Riinan ja tämän puheen ja puhujan, niin hänhän on silloin kuuluisa. Kiitos Herra, että me jäädään siunaamaan Arto ja Riinaa ja sitten me siunataan Mariaa ja Mikaa ja kaikkia näitä osallisia siellä ja koko sukua. Ja me toivotaan tänne paikkakunnalle herätystä ja me toivotaan, että tämä varjeltuu, tämä meidän rukoushuoneen kaikelta pahalta. Ja mulla on Israelissa kotiväkeä, rouva Rosenrattia ja hänen miehensä ja Lea ja Tamar, Zahnat ja David ja heidän puolisonsa. Ja he ovat aika kovalla tämmöisellä hampaisiin aseistetulla kibutsilla siellä. Ja mä rukoilen heidän puolestaan, että he selvisivät hengissä. Että he ovat itse perheen kibutsilla ja se on mun toinen koti ja mä rakastan sitä kotia. Aamen. Kiitos Herra, että sinä olet täällä läsnä tänä iltana meidän keskellä. Kiitos Jeesus, että sinä kannoit ristillä meidän kaikkien synnit Golgatalla. Herra, me saamme olla vapaat Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Herra, ylistää sinua. Kiitos Herra, että sinä tänäkin iltana vaikutat, jos joku on, joka ei tunne sinua, niin Herra, sinä rakastat häntä ja tahdot, että hänkin lähtisi seuraamaan sinua. Hyvä paimenta. Kiitos Jeesus, että siunaat vastuussa olijat Riinaa ja siunaa myös Artoa ja jokaista täällä todistajaasi, ketkä sitten käyttävät puheenvuoroa. Kiitos Herra, että sinä annat siihen voitelun yllä. Kiitos Herra ja siunaat jokaista kuulijaa. Virvoita oikein, että saamme lähteä muuttuneena täältä tänään pois. Jeesuksen nimessä ole siunattu Herra. Aamen. Ylistys Jeesus. Halleluja. No niin. Voisikohan täällä Stefan voisi tulla kertoa meille myös jotakin? Joo. Siellä seuraava kuuluisa puhuja. Mutta mun tuli mieleen, että mitä tarkoittaa olla kuuluisa? Se on olla tunnettu. Olla tunnettu.
Ja jokainen meistä, kun Raamattu sanoo, että loistatte kuin tähdet tässä maailmassa, niin me voidaan olla tunnettuja sillä tavalla, että Jumala meidät tietää ja näkee, tämä maailma meidät tietää ja näkee, ja vihollinen myös panee meidät merkille, koska me loistamme niin kuin tähdet maailmassa, ja me olemme niitä Kristuksen kirjeitä, mistä viime lauantaina Iskäkin puhuu. Eli sillä tavalla me ollaan tunnettuja. Jumala ei halua, että me ollaan mitään hiirulaisia Jumalan valtakunnassa, vaan että me nousemme siihen asemaan, mihin Jumala on meidät kutsunut, niin kuin viimeksi oli puhe, että me olemme pyhien perhettä, kuninkaallista perheväkeä. Ja meille kuuluu se ylimmäisen papin, meille kuuluu se papillinen palvelus jokaiselle. Me saadaan kaikki palvella elävää Jumalaa. Ja meidän täytyy nousta siihen asemaan ja siihen auktoriteettiin, minkä Jumala on meille antanut Jeesuksessa, Kristuksessa, ja myöskin käyttää sitä. Se menee hukkaan, ellei me käytä sitä auktoriteettia, sitä valtaa, asemaa, mihin meidät on asetettu Kristuksessa. Niin kuin Stefankin on usein täällä julistanut, meidät on asetettu taivaallisiin Kristuksessa, Jeesuksessa. Ja se ei ole Stefanin sana, vaan se on Jumalan sana Raamatusta. Ja meidät todella on asetettu, mutta meidän täytyy uskoa se, meidän täytyy omaksua se, ja myöskin meidän täytyy käyttää sitä. Koska niin kuin vaikka tämä kynä, niin ei tästä ole mulle mitään hyötyä niin kauan kuin tämä on mulla tämä kynä. Mutta tämä ei saa mitään näkyvää aikaan, jos mä en ota tätä tulppaa pois ja ala piirtämään tällä kynällä tai kirjoittamaan, tekemään jotakin. Eikö niin? Eli se pannaan käytäntöön. Meidän täytyy käyttää sitä, mitä Kristus on meille antanut ja julistaa siitä voiton asemasta käsin. Tässä maailmassa Jumalan lupauksia rukoilla, julistaa henkivalloissa voittoa, vapauttaa alueita, siunata. Raamattu sanoo, Jeesus sanoo, minä olen kutsunut teidät siunaamaan, en kiroamaan. Ja siinä on, kun me ymmärrettäisiin, mitä tapahtuu hengen maailmassa, kun me kuljemme tuolla, avaamme suun ja siunaamme alueita, Jeesuksen nimessä siunataan metsät, Jeesuksen nimessä istutaan siellä punaisissa valoissa autossa, jos muistetaan pysähtyä niihin. Eikä silleen niin kuin eräät, että mä aina välillä mä en niin kuin huomaa, mä olin ajatuksissa, niin startus on punainen ja mä meinaan vaan mennä. Niin. Että kun me seistään siellä, odotetaan sitä vihreitä valoa ja sitten me nähdään, kun se mies polkee pyörällä siitä suojatien yli, niin rukoile sen puolesta, siunaa häntä Jeesuksen Kristuksen nimessä ja julista, toikin kaveri tulee uskoon Jeesuksen nimessä. Käytä sitä, mitä sulla on, käytetään sitä, että se ei jää hukkaan, että siitä jää semmoinen niinku kirjeeseenkin kirjoitetaan, jos kirje on tyhjä. Et sä nyt kellekään lähetä tyhjää kirjettä, ethän. Oot sä lähettänyt joskus kaverille tyhjän kirjeen ihan vaan sillä, että mä lähetin sulle kirjeen, mutta ei tässä ole mitään. Eikä ole mitään piirretty, ei ole mitään nähtävää, ei mitään kuultavaa, ei mitään luettavaa. Niin, ei me semmosia kirjeitä kukaan haluta saada tai lähettää. Ei, me halutaan nähdä, me halutaan lukea. Ja Jumala on kutsunut meidät kirjoittaa. Meidän tulee olla niitä Kristuksen kirjeitä. Meidän täytyy julistaa. Meidän täytyy uskoa vaan siihen, että se toimii. Totta kai vihollinen sanoo, että mitähän. Ei kai sillä nyt ole mitään väliä, jos sä nyt vähän rukoilet ja siunaat jotakin. Älä usko sitä. Se on valehtelija. Me tiedetään se. Se on valheiden isä. Se on syyttäjä. Sitten se sanoo sulle vielä, että sä oot niin huono uskovainen, että ei sulla mitään auktoriteettia ole. Turha sä mitään puhut. Ne on ne papit ja pastorit ja ehkä vanhemmiston veljet korkeintaan, joita se saatana tottelee. Mutta missä niin on kirjoitettu? Ei missään. Jeesuksen veren kautta meidät on otettu Jumalan lapseuteen. Ja silloin meillä on auktoriteetti ja me käytämme sitä. Elikkä saamme aikaa jotakin näkyväistä ja me teemme sen aluksi uskossa, koska se ei heti näy. Mutta Raamattu sanoo, että usko tulee vielä muuttumaan näkemiseksi. Aamen. Mutta nyt mä annan Stefanille vuoron tässä välissä. Hyvä Stefan, kuuluu sinä. Joo. Heti kun astuin Romanian yläpuolella lentokoneessa, tunsin henkessäni sitä herrauta, joka halitsee sen maan ylitse, ja se oli korruptio. Joo.
Pyhä Henki antoi myös niiden valtojen nimet, jotka vaikuttavat siihen maassa, ja se oli Mamona, rahan rakkaus, joka on pahuuden juuri, ja sitten se oli itse hylkääminen ja materialismi. Se on suuri ero, mikä Suomessa on ja mikä siinä maassa on, vaikka se on siisti ja sitten on Euroopan unionin maa. Mä tunsin henkessäni sitä masennusta ja sitä vainonta, mikä siinä on. 7 päivän en ole kovin paljon pystynyt nukkua hyvin. Mutta kävelin pitkiä matkoja ja sitosin saatana. Kaikki mitä me sitoamme maan päällä on oleva sidotuna taivaissa. Minä olen sidonnut nämä kaikki herraudet ja valtuudet. Ja minä otin auktoriteetin siinä maassa ja kiitin Herra, että hän koskettaa. Ja hän lähetä omia enkeleitä tuhoamaan ja niin kuin kaikki saatanan suunnitelmaa siinä maassa. Ja 7 päivän sen jälkeen, kun tulin kotiin, vielä oli hyökkäyksiä. Vielä joudun taistelemaan sitä negatiivisyyttä, joka yritti päästä minun sisälle. Mutta minä olen sidonut kaikki nämä mielikuvitukset ja nämä ajatukset, jotka eivät ole Jumalan sanan mukaisesti. Näin me vastustamme saatana. Me sanomme sitä, mitä Jumala sanoo. Amen. Niin hän valvoi ja täytä, mutta minä tunsin, että tässä maassa on suuri siunausta olla. Tässä se on hyvin rauhallista. Se ei voi niin kuin hengellisesti niin kuin verrata siihen idässä olevaan maassa, missä minä olin. Mutta Jumalan sana on väkevä ja sitten elävä ja se on hengen miekä. Sillä me pistotamme sitä vihollista, kun se tulee ja tuo valheita. Se aina syötää ajatukset mieleen kyllä, mutta me vastustamme niitä Jumalan sanalla. En ole päässyt tutustumaan niihin uskovaisiin siellä, mutta minä uskon, että ensi kerralla kun menen sinne, minä yritän päästä siihen helluntaisiin ja muihin seurakuntiin katsomaan, ovatko ne todellisuudessa vastustamassa saatana ja rukoilemassa siihen maahan niin kuin Jumalan tahto. Koska Jumala sanoi, pyytä niin saat. Ei sanonut pyytää sitä ja tätä, että pyytä vähän. Kaikki mitä pyydät, niin on Jumalan sanan mukaisesti Jumala valvoja ja täytä. Siinä ei ole rakkautta enää siinä maassa. Se on tämä materialismi. Jokainen haluaa saada rahaa, hienoja autoja, isoja taloja. Ja sitten itse hylkääminen, ne on kuullut ketään sanomaan jotain sanaa. Hyvä itsestä tai maasta. Tässä maassa olen katsonut siitä, että tässä Suomessa ihmiset, niillä on niin kuin usko tähän maahan ja sitten ne puhuu ihan kauniisti itsestä. Niillä on oma persoonallisuus ja esimerkiksi kuka tahansa maailmassa, jos joku suomalainen joutuu vaikeuksiin, suurlähetystö menee hakemaan sitä ja auttamaan. Että siinä minä arvostan todella paljon tässä maassa. Ja mitä muuta? Suur stressi ja iso kaupunki ja ihmiset eivät, ja sitten kun avaat televisio, siellä on mitä muuta kuin onnettomuuksia, negatiivisyyttä. Koko maa oli veden alle, 2/3 oli sattanut 50 litraa per neliö. Että siinä se on, meidän täytyy tulla nöyräksi, palauttaa niin kuin Jumalan pyhän kasvun edessä teillä parannus. Ja sitten totta kai seurakunta pitäisi tehdä sitä, mitä Herra sanoi, että seurakunta on hänen elävä kehoansa, joka täyttää kaikki kaikessa. Ja meidän täytyy opettaa näille herrauksille ja valtoille niin kuin Jumalan mitä viisautta. Ja sana sanoi, että me hallitsemme Jeesuksen Kristuksen kanssa elämässä. Yksi meikäläisiä kun astuu johonkin myös Afrikaan tai mihin ne menevät, saatana saa hälytystä. Koska niin kuin Danielia rukoili siellä yksinäisiä ja tuli nöyräksi ja paastoi. Ja sieltä Jumala lähetti arkeenkeleitä, enkeleitä täytämään sitä, mitä he rukoili ja siunamaan Israelia. Niin meikäläisiä yksi vaan, joka astui muurin aukossa, niin kuin Jumala sanoi. Minä olen etsinyt yksi miestä, joka astuisi muurin aukossa, ettei minun tarvitse tuhoa koko maata. Mutta jos ne ovat uskonnoseen, jos ne leikivät kirkkoon, eihän Jumala sellaista kuuntele. Ikävä kyllä. Siksi minä haluaisin tuoda esille takaisin siitä, että tämä seurakunta on Jeesuksen Kristuksen elävä keho. Ja Jumala tekee ja tahtoo meissä. Ja hän täytyy oma tahtoonsa maan päällä. Ja pyhässä hengessä me rukoilemme Jumalan tahto maan päällä. Siksi hän kutsui meitä ja siksi hän uudesti synnytti meitä
Ja siksi Jeesus Kristus on herrojen herra, kuninkaiden kuningas. Ja hän istui Jumalan oikealla puolella. Hän on voitanut jo saatana herodet ja valtuudet. Ja hän hallitsee seurakuntaa kautta. Meidän täytyy olla rohkea, meidän täytyy sitoa ja meidän täytyy päästä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Amen. Kiitos, kiitos apuomasta. Oli ihana tulla tänne, kun minä olen niin kova jännittämään, nyt minä sinne harvoin tulee ja todistettu, mutta kun minä olen monta kertaa tuolla penkissä, minä ajattelin aina, kun tulisi niin, että minä olin niin arka, että miksei joku sanoa, että kun nyt sirkka sieltä niin, ja silloin mielelläni kyllä tulen, että en minä häpeä sitä, että miten huono puhuja on tai hyvä, että ja tällainen kun olen Jumalan luon, minä kiitän siitä Jumalaa. Ja vielä kun minulla on suurilla puhu, huomista minä en tiedä, se on vaikka pois. Elikkä semmoinen pelko tietysti pitäisi aina olla meillä niin kuin Herran pelko, että hiljaa ei saa olla. Vaikka ei muuta pysty tekemään niin kauan kuin suun kerran meillä on, niin me ylitetään. Ja ylistystä, niin kuin Herra haluaisi kuulla enempää, kiitos ja ylistys tuolta niin kuin suusta kokouksessakin, niin miten sitä on niin alkaa, että kun kukaan ei paljon mitään huutele, niin en minäkään uskalla huutaa, että se on väärä pelko semmoinen, ihmispelko, että pitää pelkää uskovaisia ihmisiä. Joo. No tuota mä tuossa nopeasti kekkarin vaikka sama asun, mistä kohtaa mä luen, kun tää on kuitenkin Jumalan sanaa, että se on arvokas silleen. Tässä tämmönen Efesolaiskirjeestä. 4 luku ja 17 jae, vaikka sinä luen, niin ehkä siitä nyt jotain sitten. Minä varoitan teitä vakavasti Herran nimeen. Älkää enää eläkö niin kuin pakarat. Heidän ajatuksensa ovat turhanpäiväisiä. Heidän ymmärryksensä on hämärtynyt ja se elämä, jonka Jumala antaa, on heille vieras. Sillä he ovat tietämättömiä ja sydämeltään paatuneita. Heidän tuntonsa on turtunut ja ovat heittäytyneet irstailuihin sekä kaikenlaisiin saastaisuuden ahneuteen. Mutta ei teille ole Kristusta tällaista opetettu. Kristuksesta tällaista opetettu. Jos todella olette hänestä kuulleet, jos teille on opetettu se totuus, joka Jeesuksessa on, sen opetuksen mukaan teidän tulee hylätä entinen elämäntapanne ja vanha minänne, joka on petollisten himojen vuoksi tuhon oma. Teidän tulee uudistua mieleltänne ja hengeltänne ja pukekaa yllenne uusi ihminen, joka on luotu sellaiseksi kuin Jumala tahtoo, elämän oikeuden ja totuuden mukaisia pyhää elämää. Lopettakaa siis valheesta puhuminen ja puhukaa toinen toisillenne totta, sillä me olemme saaneet saman ruumiin jäseniä. Vaikka vihastuttekin, älkää tehkö syntiä, sopikaa riitanne ennen kuin aurinko laskee. Älkää antako paholaiselle tilaisuutta. Älkää päästäkö suustanne sopimattomia puheita, vaan puhukaa sitä, mikä kulloinkin on hyvää ja hyödyllistä ja kuulijoille iloksi. Älkää tuottako surua Jumalan pyhälle hengelle, jonka olette saaneet sinetiksi lunastuksen päivään varten. Hyljätään kaikki katkeruus, kiukku, viha, liitely ja herjaiminen. Kaikkinainen pahuus. Olkaa toisillenne toisiaan kohtaan ystävällisiä ja lempeitä. Ja antakaa toisillenne anteeksi, niin kuin Jumalakin on antanut teille anteeksi Kristuksen tähden. Että tämmöinen sana tuli. Sitten mulla on tämmöinen joka aamu mulla on niin kuin paikka tästä kirjasta. Tämä on ollut kauhean siunattu kirja. Että tämän turvin monta kertaa, niin minä saan lähteä todella uuteen päivään, että on ihana, tulee niin just niin kuin kohdalleen se sana, mikä on siellä. Ja, että, mitä? Mitä?
Jumala puhuu A.J. Russellin kirja. Todella ihana siunattu kirja. Minkähän me, jos mennäisin yhden kohdan vaikka lukkeen. Täällä on kaikki tietysti hyviä kohtia. Vaikka tuo rakkautta rakkaudettomassa. Jos pidät minua Herranasi ja tunnustat minut ihmisten edessä, sinun täytyy rakastaa kaikkia ihmisiä. Vain rakastamalla voit osoittaa olevasi minun todellinen ja uskollinen seuraajani. Lippumin ylläni on rakkaus. Nuo sanat eivät ainoastaan puhu rakkauden voimasta, joka suojaa sinua vaelluksessasi. Ne puhuvat siitä, että lippu, jonka alla marssit, kapteenisi sotilaana, on rakkauden lippu. Rakkauden lippu muistuttaa mieleesi niitä arvoja, joita julistat maailmalle. Rakkauden nimessä sinä marssit, rakkauden nimessä sinä voitat. Sinun tulee vielä rakkautta, viedä rakkautta niin kuin niihinkin paikkoihin, joissa ei rakasteta. Rakkaus on ainoa välikappale, jonka sinä tarvitset. Ja se on todella tosi, että kun seuraa, niin kun tämä rakkaussana on vähän sellainen, joskus minun harmittaa, että me ymmärretään vissiin niin kuin vähän väärin tämä koko rakkaus. Että se on vaan semmoinen niin kuin sana, että joo, mä rakastan sisään sua, joo. Mutta että kun ei se nyt ihan silleenkään, niin kuin Jumala ole tarkoittanut sitä. Että se tosi rakkaus, se on sitten vähän jo syvemmältä, että meidän pitäisi todella niin kuin, silleen huomioina toinen toistamme. Että jos niin kuin sanotaan, että seurakunnastakin yksi kärsii, niin meidän pitäisi kaikkien kärsii. Tai jos yksi iloitsee ja on iloaihe, että meidän pitäisi kiittää ylistää Herraa. En pitää vaan siellä niin kuin hiljaa sydämessään, vaan en pitäisi tosiaan niin kuin. Mut tuli mieleen tuossa, kun joskus katson telkkaria, kun tulee ne kisat. Niin mä ajattelin, ei ole totta siis. Tuhansia ihmisiä, kaikki ne hurraa ja huutaa siellä. Mä ajattelin, että eihän, tämähän nyt on ihan ihmeellistä, että kun tulee sitten tänne uskovien kokoukseen, niin eihän täällä paljon hurrata ja huueta. Niin, että meillä on niin kuin mitään iloaihetta, vaikka meillä on tosi enempää joka päivästä iloaihetta, eikä ne vaan silloin hurraa, kun niillä on se ottelu siellä. Että olisi paljon opittavaa kyllä, että mutta miten niin, en tiedä miten me ihmiset ollaan semmoisia, että se on niin vaikea läksy tuo rakkauden läksy, että niin, se on varmasti ihan jokaiselle, ei kukaan ole sellainen täydellinen siinäkään, että minä ainakin tarvitsen, minä olen itse aika rakkaudeton ihminen. Mutta että en voi verrata siihen, että lapsuuskoti lähtöä, mistä se on kotoisin ennen, vaan se on minusta itsestäni kiinni se, että ei kannata sinne mennä syyttelemään ketään. Vaan rukoillaan, että Herra antaa sitä itselle meille sitä rakkautta, että jokaisesti itsestään niin kuin lähtee se ensin, eikä meidän tarvitse penkoa mitään asioita, mitä on toiset virheet tehnyt. Se ei ole meidän asia. Joo. Mitähän mä nyt kertoisin lisää? Se kumma, kun täältä pönttöä tulee, niin unohtuu niin kaikki. Tuolla istuu, niin ajattelin, että oi, että tosta mä kertoisin ja todistaisin. Mutta sitten häipyy kaikki, kun tänne tulee. Et se on jotenkin se jännitys olevinaan, että niin, antaa tietysti sen, mitä on annettavaa. Ja mutta täytyy tosiaan kiittää Herraa siitä, että minunkin elämä on tässä vaiheessa, mitä on kaatella, että eihän mun pitäisi enää elos ollakaan. Kiitos siitä Herralle, että vaikea pitkä tie on käyty ja voittajana ainakin tänä päivänä vielä ollaan. Ja pitää riippua vaan Jumalassa kiinni, periksi ei anneta. Niitä huonoja päiviä ja hetkiä tulee varmasti ihan jokaiselle. Mutta että siinäkin, kun mä oon ajatellut, että on niin vaikea välitys. Nyt me ollaan tuolla 2 kuukautta ainakin, tai vissi pitempääkin sellaista vähän alamäkeä, niin kun on ollut sitten kauhean vaikeita asioita ja niitä mennä itsekseen eteenpäin. Ne on sanonut, että mä en kerta kerran jaksa enää. Niin kun, että mutta sitten vaan se nousee mieleen se, että kun ei mun tarvitse jaksaakaan, kun Herra on mun kanssa, niin me yhdessä Herran kanssa, niin
aina on selvinnyt siitä vaikeuksista, että huominen päivä, me ei tiedä sitä, että tänään voi olla huono päivä, niin huomen voi olla sitä parempa päivä, että me ei tiedä, mitä Herra on varannut joka päivälle, että kiitetään siitä päivästä niin kauan, kun me ollaan kerran vielä elossa ja mitä Herra on antanut meille kaikkea. Ja joo, ja Herra, siunatkoon teitä kaikkia ja seurakuntaa. Aamen. Moi, minä olen Kukka-Maria Kaario. Ja tuossa kun Sirkka jutteli, niin mulle kyllä tuli mieleen semmoinen, että hän on varmaan lukenut sen Raamatun kohdan Raamatusta monta kertaa sen, että iloitkaa aina Herrassa. Koska mun mielestä hän ainakin tuo niin paljon iloa minun elämääni kuin hänet näen. Mutta joo, itse asiassa mulla oli tämmöinen iloteema tässä mielessä itselläänkin, että on niin tosi paljon asioita, mistä jokainen voi kiittää. Se, että me eletään, saada olla täällä, kuulla Jumalan sanaa, hengittää, on kesä, aurinko paistaa ja mitä kaikkea. Et yritetään kiinnittää se meidän mieli siinä hyviin asioihin ja vähän vähemmän, tai paljonkin vähemmän niihin huonoihin asioihin ja näin. Mutta okei, itsestäni sen verran, että minä olen saanut ihan tosi paljon nyt niinku sille virtaa siitä, että minä niinku tutkiskelen Raamattua ihan kynä kädessä. Psalmi psalmilta, jae jakeelta ja kirjoitellut ylös vähän, mitä niistä tulee mieleen. Ja halusin ihan vaan lukea muutaman jutun tältä aamulta. Psalmissa 5, siinä loppupuolella, on tämmöinen kohta. Iloitkoot kaikki, jotka sinuun turvaavat, ja riemuitkoot ikuisesti, sillä sinä suojelet heitä. Iloitkoot sinussa ne, jotka rakastavat sinun nimeäsi. Joo. Sitten siellä profeetta Jesajan kirjassa sit lukee näin. Herran henki on minun päälläni. Sillä Herra on voidellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille. Jeesus itse luki tätä kohtaa aikana synagogassa ja sanoi, että hei, nyt tämä kohta on käynyt toteen teidän silmienne edessä. Se oli jotain aivan mahtavaa, että Jeesus itse vahvisti, että joo, tässä kohdassa puhutaan minusta, eli hänestä. Ja siinä luki myös, että hän on lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahlituille kahleiden kirpoamista ja lohduttamaan kaikkia murheellisia. Panemaan Sionin murheellisten päähän, juhlapäähineen, tuhkan sijaan, antamaan heille iloöljyä murheen sijaan ja ylistyksen viitan masentuneen hengen sijaan. Että tässä oli semmoinen lista asioita, mistä Jumala haluaa meidät vapauttaa ja mistä me saadaan luopua ja saadaan jotain tilalle. Ei tarvitse semmoisesta tyhjiössä elää, että multa otetaan jotenkin pois. Se mun rakas suru ja tuska, no joo, ei sille, se ei ole rakas. Kaikkihan haluaa siitä eroa, mutta se ei aina niin helposti välttämättä käy. Mutta tässä on se, mihin Jeesus oli voideltu sitomaan niitä sydämiä ja poistamaan sen masentuneen hengen ja antamaan sitä iloöljyä. Ja öljyhän on semmoista, että kun se tulee meihin, se pyhän hengen öljy, niin ei se ole mitään vaikeaa, että meidän pitäisi sitten yrittää puristaa sitä ja yrittää olla iloisia, vaan se tulee Herralta. No joo, tällaista. Sitten Jesaja kirjoittaa myös, että heillä on oleva iankaikkinen ilo. Ja minä iloitsen suuresti Herrassa. Minun sieluni riemuitsee Jumalassani, sillä hän pukee ylläni pelastuksen vaatteet ja verhoaa minut vanhurskauden viittaan. Paavali kirjoittaa vielä Filippiläiskirjassa näin. Iloitkaa aina Herrassa. Vieläkin minä sanon, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Herra on lähellä. Joo. Ehkäpä nyt lopetan tällä erää tähän, että joo.
Herra Jeesuksen nimessä mä vaan rukoilen joka ikisen puolesta, joka tässä salissa nyt on. Herra, anna sinne sydämeen se halu. Mä haluan antaa, luovuttaa mun murheet, mun huolet, mun taakat Jeesukselle nyt. Kanna mara shila kanan toriki santo, kalepi sentia lakare. Jeesus, vaikuta sun hengelläs niin, että jokainen tietää, tuntee olevansa rakastettu sun puolelta. Ja että tämä iloöljy, se on tarkoitettu myös hänelle, ihan jokaiselle. Kiitos Jeesus. Saamme oikein yhdessä tässä seurakuntana nostaa kaikki ne painavat asiat, ne murheet ja huolet oikein sun eteesi ja jättäämme. Ja sitten ottaa vastaan sitä iloöljyä. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Sä et pelkästään voitellut Jeesusta tätä tehtävää varten, vaan sä voitelit myös meidät, että me saadaan julistaa tätä ilosanomaa toisillemme, toisille ihmisille ja myös itselle. Herran Jeesuksen nimessä vaan julistaan sitä ilovirtaa, että se alkaa virtailemaan sinne niin kuin kohtiin, missä on ollut synkkyyttä, missä on ollut epätoivoa, missä on ollut toivottomuutta, epäuskoa, surua, masennusta. Halleluja. Kiitos Jeesus, mitä tulit tekemään meidän kaikkien puolesta. Amen. Halleluja. Amen.